No morjens, tuossa tällä kanavalla taannoin oli sitten semmonen Nicolas Cage top 10 lähetys, missä mulla oli parasta asiaa Simo vieraana ja mulla oli siellä semmonen nikkimittari sitten, että superchatilla sai äänestää omia super Nicolas Cage lempielokuvia ja koska tää superchat määrä täytty 200, niin lupasin, että teen tämmösen spesiaaliohjelman. Eli kutsutaan tätä vaikka nikkimittariohjelmaksi ja käydään tässä läpi. 2 euroa oli Red Rock West, 2 euroa oli myös Vampires Kissille äänestetty. Ja 2 eurolla oli myös äänestetty Wild at Heart, mikä mielestäni kuuluisi huomattavasti listalla korkeammalle. Ja sitten 4 eurolla oli äänestetty Con Airia, 5 eurolla Lord of Waria, mitä en muuten vieläkään ole nähnyt. It Could Happen to You, rakkauden arpa, on nähnyt 1 000 000 vuotta sitten ja sitä oli kans 5 eurolla. 5 eurolla on Mandy ja tää oli munkin listalla siinä. Ja 13 euroa Bad Lieutenant Port of Call, eli tää Werner Herzogin elokuva. Ja sitten 24 euroa oli Leaving Las Vegasille kyllä ja sitten 26 ihanalle Face Offille ja 27 euroa oli The Wicker Manille. Sitten puuttu semmonen elokuva kuin Tokarev. Elikäs, tää ei ollut siinä listalla, mutta Tokarev oli elokuva, jonka mä tilasin. Ja se ei vaan CD-onista sattunut saapumaan niinku siihen ajoissa siihen lähetykseen. Eli se tuli mun mielestä seuraavan maanantaina tai tiistaina sitten, kun me oltiin se lähetys pidetty. Joten sitä mä en kerännyt katsoa sinne. Mutta tarkoitus oli katsoa, mutta kun nyt tässä ollaan nikkimittari hommissa, niin kerronpa teille vähän pienen pätkän tästä Tokarevista. Eli tässähän Nicolas Cage esittää tämmöstä bisnesmiestä, joka on entinen jonkin sortin mafiosomies. Ja sitten tää Tokarev tarkoittaa tämmöstä pyssyä. Venäläisvalmisteinen pyssy, joka sitten menemättä nyt kauheasti yksityiskohtiin, mutta vuosia sitten käytettiin tämmissä mafiahitissä, mikä sitten haudattiin tämän uhrin mukana. Mutta vuosia myöhemmin sitten Nicolas Cagein tämmöisen perheidullin rikkoo sitten tämmöinen ikävä ampumavälikohtaus, missä joukko aseistettuja miehiä tunkeutuu sitten hänen kotiinsa, hänen poissa ollessaan ja sitten siellä on tytär ja parisen kaveria on kylässä, niin ne sitten tappavat sitten tämän tytären ja nimenomaan tällä Tokarev-pyssyllä sitten. Ja siitä Nicolas Cagella herää sitten tämmönen koston himo. Hän haluaa selvittää, että kuka vittu on sitten tää mafiahit ja mistä joku voi tietää tämän niin kuin vuosia vanhan salaisuuden. Ja sit se alkaa käymään läpi kaikkea näitä entisiä kollegoita ja joutuu sinne sitten välien selvittelyihin ja sitten alkaa päitä putoileen kyllä. Eli tämmönen perinteinen kostofilmi kyllä, ja täytyy sanoa, että ihan ensin tää vaikuttaa aika hyvältä, mutta sitten tää alkaa niin kun näyttää oikein karvaansa, eli siis nämä toimintakohtaukset on hirveän sekavasti taas kuvattu, että on shaky camia ja niin kun, esimerkiksi sen taka-ajokohtaus, niin kun, siis ne juoksee siellä yhdellä pienellä kujalla, niin siis se oli mun mielestä jotenkin niin kamalan sekava, ei tosin mikään Taken sekava, mutta sekavasti kuvattu, ja mä mietin, niin kuin, koko ajan tuli mieleen Point Breakin vastaava kohtaus, että niin kuin, siinä oli kyllä niin kuin, huomattavasti siistimpi kohtaus näin, mutta siis ammuskelukohtaukset, taka-ajokohtaukset, niin on just tätä tämmöistä nykyajan huttua kyllä, ja musta vähän niin kuin vaikuttaa siltä, että Nicolas Cagea ei kauheasti nyt ei se ole varmaan kiinnostanut tätä tehdä ja varmaan saatan olla oikeassa. Ja sillä ei nyt ei kauheasti, siis periaatteessa Nicolas Cage, Harrison Ford voisi vetää samanlaisen roolin, että tässä on hyvin vähän tämmöistä Nick momentsia kyllä tässä elokuvassa. Muutama ehkä kyllä. Ehkä parasta tässä elokuvassa on nämä Nicolas Cagein nämä mafioso-kaverit sitten, joka tulee jeesaileen Nicolas Cagea tässä hommassaan sitten ja näin. Se on hyvä se yksi kohtaus, missä yrittää kuulustella yhtä tämmöstä narkkariäijää ja sitten niin, se ottaa jonkun vessanpöntön ja sitoo sen naisen kurkkuun ja heittää sen vessanpöntön sieltä ikkunasta alas niin, että se alkaa kuristua ja sitten alaksä puhua. Joo, siis niin kuin, no ei nyt sinänsä hyvä, en mä haluaisi, että joku tekee oikeassa elämässä noin, mutta siis sinänsä omaperäinen kidutuskohtaus kyllä sinänsä, mutta niin kuin joo. Hyvin laihat eväät kyllä tässä filmissä on, eikä se yhtään auta, että siis pituus oli taas niin kuin
No okei, ei se ollutkaan, kun se oli 100 minuuttia vaan, mutta silti tuntui vähän hidastempoiselle ja pitkäveteiselle. Mutta sitten vielä niin kuin se, että niin kuin piste iin päällä oikein kirsikkana kakun päällä oli sitten typerä lopputwisti tähän. Eli mä en tiedä, haluaako siellä, jos joku ei halua spoilaantua, niin hyppää vaikka 30 sekuntia tästä nyt eteenpäin. Niin siinä on ideana se, että niin kuin nämä kaksi jätkää, mitkä kertoo tästä hyökkäyksestä, niin ne ei ollutkaan mitään hyökkäyksiä, vaan ne oli vetänyt kännit ja vahingossa kaapista löytyneellä tokareen pyssyllä ampunut sitten tätä päähän, tätä Nicolas Cagein tytärtä. No niin, tämä koko filmi on niin kuin, tämä koko, se tekee tästä koko filmin effortista niin turhaa ja ne, niin kuin, vaan surullisen onnettomuuden sitten, ja siis erittäin epätyydyttävä loppu kyllä, että näin, siis niin kuin, mä en tiedä, mä annan tälle 2 tähteä, 1,5 ehkä, siis niin kuin, en suosittele kyllä kauheasti, niin kuin, hyvin tyypillinen tämmönen nykyajan huttu elokuva kyllä siitä. Mutta jatketaan tästä nikkimittarilistaa sitten, niin oli ensimmäisenä tässä meidän listalla oli sitten 41 euroa The Rock-elokuva. Tästähän tämä oli munkin ykkösleffana, mutta tästähän puhuin sitten kyllä, niin puhuttiin siinä live-lähetyksessä, mutta puhutaan nyt nikkimittarissakin tästä mahtavasta elokuvasta. Eli onko tämä sitten Michael Bayn toinen pitkä elokuva heti Bad Boysin jälkeen, ja tämä oli vuodelta, oliko tämä 96 vai 95, mutta kuitenkin sitä semmoista niin kuin 90-luvun elokuvan, toiminta-elokuvan kulta-aikaa kyllä. Meitsi on nähnyt tämä elokuva teattereissa asti, ja ai, se oli kyllä silloin mahtava kokemus sitten. Ja niin tässä on juonana sitten, että tämä Ed Harrisin esittämä Eversti Hummel sitten kaappaa tämmöistä, oliko CX-kaasua, tämmöistä hyvin tappavaa kaasua, minkä teho demonstroidaan heti alkukohtauksessa, kun nämä rosvot tunkeutuu sinne sotilaslaitokseen, ja yksi jäbistä jää sitten sinne oven taakse, ja sen naama alkaa sulaan, kun tätä CX-kaasua sitten vapautuu siellä. Ja sen jälkeen meille näytetään Stanley Ipkiss, joka työskentelee terroristi hommissa pommin purkajana, ja siellä on semmoinen lelu, mikä on lähetetty on, niin kuin oli matkalla Serbiaan, missä on sitten jotain hermokaasua sitten, ja se oli täpärä tilanne, mutta Nicolas Cage selviää siitä sitten vain kuulakseen, että hänen vaimonsa on raskaana. Sitten tapahtuu tämmöinen tilanne, että tämä Hummeli joukkoinen valtaa Alcatrazin vankilan, niin kuin tuossa Seagalin elokuvassa. Ai niin joo, mä nauhoitan näitä samana päivänä, mä puhuin Half Past Deadistä. Vittu, se oli paska, voi vittu. Joo, niin valtaa hylätyn Alcatraziin sitten ja tekee sitä sotilastukikohdan sort of, ja uhkaa sitten lähettää nämä ohjukset, missä on tätä pahaa kaasua San Franciscoon, jollei heidän vaatimuksiin suostuta, eli 100 miljoonaa heille ja oli 100 miljoonaa sitten sodassa kärsineille uhreille näin. Ja käykin sitten ilmi, että Sean Connery on sitten vankilassa oleva brittiagentti, ainoa mies, joka on ikinä paennut sieltä sitten. Ja sitten useiden sattumien kautta sitten Stanley Ipkiss sitten, ei se ollut Stanley Ipkiss, joku toinen Stanley joutuu sitten yhdessä tämän Sean Connerin esittävän agentin kanssa sitten tunkeutumaan tänne Alcatrazin tunneliverkosto ja sitä kautta sitten Alcatraziin, jotta he voivat purkaa nämä pommit, jotka on kiinnitetty näihin ohjukseen ja näin. Ja niitä auttamassa on tämmönen Michael Beanin johtama, mikä näyttelijä. Ja myös William Forsythe näyttelee tässä tätä FBI-äijää, joka on kunnon tough badass sitten. Mutta niin, Michael Beanin johtava kommandojoukko, mikä sitten tuo sitten Nicolas Cage ja Sean Connerin tänne saarelle, niin ne joutuu väijytykseen ja joutuu ammutuksi siitä, joten nyt ainoastaan Nicolas Cage ja Sean Connery on näitä terroristeja vastassa, ja yksitellen ne käy sitten läpi näitä pommeja sitten ja näin. Siinä on niin kuin high concept resepti, eli pari valjakko, eripurainen pari valjakko sitten Alcatrazissa terroristeja vastaan ja näin. Siis
ei se juoni nyt erikoiselta kuulosta, mutta siis tämä toteutus on niin top notch. Ja sitten täytyy sanoa, että Sean Connery ja Nicolas Cage, ne on ehkä yksi parhaimmista parivaljakoista, mitä on ikinä ruudulla ollut. Varsinkin tämän tyylisessä tämmöisessä niin kuin summer blockbuster-toiminta elokuvassa. Ja samoihin aikoihin tuli Die Hard with a Vengeance, missä oli myös erinomainen parivaljakko, toi Samuel L. Jackson ja Bruce Willis sitten. Se oli semmoista hyvää niin kuin tämmöistä buddy aikaa sitten, että mikä ei ole pelkästään kyttiä, vaan erityylisiä kyttiä, erityylisiä badeja oli siinä sitten. En tiedä, mitä oli juomavedessä siihen aikaan, mutta näin siinä nyt vaan tapahtui. Siis niin kuin sanottu, toteutus on aivan mahtava. Michael Bay osaa kuvata, se osaa käyttää kameraa, osaa leikata, ja siis niin kuin, ne on jännittäviä action-kohtauksia. Tämä räjähdykset, toiminta, kaikki toimii kuin kello. Kun kellon tarkkuudella kyllä kaikki, ja siis Hans Zimmerin musiikki, siis kenties, niin kuin, siis, jos ei paras, niin varmaan niin kuin top viitosessa ainakin parhaista ikinä soundtrackeista kyllä, siis tämä The Rockin biisi, mikä, tai siis se koko soundtrack, ne on siis niin täynnä niin kuin hekumallista niin kuin tämmöistä mahtipontista Hans Zimmer papatusta kuin vaan voi ikinä olla. Jos mun pitäisi kuvailla jollekin, että mikä on Hans Zimmeri, minkälaista musiikkia se on, niin kyllä mä varmaan valitsin sitä. Kuuntelepa sitten The Rock soundtrack, niin siitä, vedä siitä johtopäätökset sitten, kyllä. Tässä on hyvä näyttelijäkaarti, niin kuin on maininnut tosiaan, tämä parivaljakko ja sitten Ed Harris ja sitten tota niin, William Forsythe, mutta tässä on ja Michael Biehn, tässä on myös Candyman, Tony Todd näyttelee yhtä näitä terroristeja ja se on mun mielestä mieleenpainuva rooli kyllä silläkin. Siis joskus käy niin, että niin kuin kaikki toimintaelokuvan tota no, niin palikat menee kohdilleen, on planeetat oikeissa asemassa ja silloin syntyy tämmöisiä leffoja kyllä, mitkä kestää toistuvasti katselua kyllä. En sitä kyllä kiistä, etteikö tässä niin kuin olisi vähän niin kuin semmoistakin. Siis mun täytyy sanoa, että siitä lähtien, kun tota Michael Biehn ja se kommandijoukko ammutaan sinne suihkutiloihin, niin siitä lähtien niin se filmi hieman toistaa itseensä. En voi väittää, etteikö siinä olisi. En tarkalleen muista, mitä kaikkea siinä tapahtuu. Se vähän tuntuu, että se on vähän semmoinen videopelimäinen se rakennetta. Okei, mennään tonne, siellä on ohjus, mennään tonne, siellä on ohjus, sitten aina tulee action-kohtaus. Ja sitten meillä näytetään tämä. Mä en tiedä, minkä vitun takia Alcatrazin niin kuin siellä tota, niin kuin Alcatraz, se on vankila. Miksi se on semmoinen kaivos? Se on pitkä kaivos, missä menee semmoisia vanhanaikaisia kaivoskärryjä. Enkä mä osaa selittää sitäkään, että mitä vittua Alcatrazin kellarissa tekee semmoinen hirveä hammasratas koneisto, mikä pyörii siellä itsekseen ja sylkee tulta niin kuin aina väliin. Niin kuin. Se ei varmasti täytä kyllä mitään niin kuin paloturvallisuuskriteereitä kyllä tämä masina kyllä. Mutta kuten sanottu, niin kuin siis se mitä logiikassa ja siis sillain niin kuin tarinan niin kuin, tiedätkö, juonen käänteessä näin niin kuin menetetään, niin siis kyllä mun mielestä Michael Bay se korvaa sen kyllä niin tehokkaasti kyllä niin kuin ihan just tämmöisellä niin kuin aggressiivisen toimivalla toteutuksella kyllä, että niin kuin sanottu, se on niin hyvin kuvattu, niin hyvin, se on koko ajan liikkeessä, se ei ikinä tunnu tylsälle, ja se on koko ajan, mä tunnen, että okei, tässä on steiksit, tässä on kovat steiksit, koko ajan näytetään hummelia, eli siis Ed Harrista, eli kello käy, ja kuinka se uhkailee sitä, tota no, niin sitä uhkailee videolähetyksen kautta sitten näitä sotilaskenraaleita siellä, ja siinä on kyllä hyvää meininkiä. Tässä muuten by the way tässä Blu-rayssa, mikä on tosi hyvä laatuinen, tässä on hyvä ekstra, kun toi tota Ed Harris, niin sillä menee varmaan ehkä vähän kierroksilla, se on niinku ihan vitun niin kuin sellainen ärsyyntyneen olona, kun se ei saa niin kuin repliikkiä meneen kunnolla. Se on varmaan niin pumped up, tieksää, siitä hummelin roolista. Eli se on se, okei, vittu, antakaa, vittu, nyt sitten, vittu kun menee vitu, saatana. Niin, se kannattaa katsoa kyllä tota noin, niin senkin ohella. Joo, olisiko tämä viimeinen, niin kuin siis semmoinen Sean Connerin, niin kuin siis todellinen napakymppi sitten, että mitä se teki, ja siis saa olla kyllä ylpeä, että vanhoilla päivillä, ja siis sitä voidaan, siis että vanhoilla päivillä on osunut tämmöiseen napakymppiin, ja tosiaan Nicolas Cagelle, niin se oli varmasti se, tai siis se, tämä teki Nicolas Cagelle, hänestä teki se niin kuin action-tähden sitten,
siinä 90-luvun puolessa välissä. Ja tosiaan niin Sean Connery, niin tästähän voidaan sanoa, että niin kuin se on niin kuin James Bond siellä, mikä on virunut siellä vankilassa. Eli tuntematon brittiläinen agentti, joka brittien salainen parlamentu hänen olemassaolonsa kiistää kokonaan, niin että se on varmaan sitten James Bond. Pituus on 2 tuntia 16 minuuttia, mutta ei todellakaan tunnu yhtään piiruakaan verran pitkältä. Mä yleensä valitan aina, että voi vittu, kun on pitkiä filmejä saatana. Niin tässä kohtaa en valita. Tää on kyllä filmi, mikä toimii alusta loppuun kyllä niin kuin häkä. Tosiaan, niin kuin sanoin, näin tämä elokuva teattereissa. Ja tosiaan, sitten mulla oli siinä joskus 2000-luvun puolella oli vaihe, että mä olin, että joo vittu, en mä kyllä ihan lällypäskoja nää tämmöset Conairit ja Face-offit ja The Rockit, että nämä on tätä just ysäri niin kuin aikaa, että niin kuin ei enää jaksa katsella näitä, mutta sitten kyllä siinä tuli sitten semmoinen niin kuin, vähän semmoinen 2010-luvulla sitten viimeisenä, en mä muista koska se oli, mutta joskus silloin kun mä tämän Blu-rayn ostin, niin silloin tuli semmoinen jälleen kerran semmoinen 90-luvun nostalgia takaisin, ja sitten mä kattelin näitä uudestaan, mutta ei vittu, kyllä nämä vaan paikkaansa ansaitsee, kyllä on nämä niin pirun viihdyttäviä, hyvin tehtyjä elokuvia kyllä. Hölmöjä, mutta niin kuin viihdyttäviä ennen kaikkea siis niin kuin. Siis mä otan koska tahansa The Rockin, ennemmin kuin minkä tahansa nykyisen tämmöisen CGI-boostatun tämmöisen joku supersankarielokuvan. Ja siis mulla on helvetin monen ikävä tämän tyylisiä, tämmöisiä suuria kesän action-blockbustereita, semmoisia, mikä ei perustu mihinkään sarjakuvaan, vaan, ja siis niinku rated R, R-rating-elokuva, että niinku, niitä ei käytännössä tämmöistä niinku genreä enää ole. Ehkä joku John Wick voisi olla lähellä sitä. Silloin tällöin tulee niitä, mutta ne ei ole ehkä niin kuin John Wickit tämmöiset, ne ei ole mitään niin kuin, tiedätkö sä, 100 miljoonan dollarin budjetin. Ne ei ole semmoisia isoja tapauksia kuin The Rock aikanaan oli, tai Die Hard with a Vengeance, tai Face Off, tai Con Air, mutta semmoisia saisi kyllä tulla lisää kyllä. Ja siis tämä, ja Face Off, ja Con Air, ja kaikki nämä saisi kyllä niin kuin tulla sitten 4K Ultra HD:nä, eli esimerkiksi toivoa kyllä on, että esimerkiksi tähän aikanaan oli lisensoitu Criterion Collectionille silloin DVD-aikaa. Eli teoriassa on mahdollista, että Criterion tai joku muu, ehkä Kino Lorber tai Arrow voisi niin kuin sitten lisensoida tämän. Tämä on Touchstone, eli tämä on Disneyn omistama elokuva sitten, niin voisi sieltä lisenssoida ja pistää kunnon julkaisun ulos. Älkää vittu Disney, toivottavasti Disney itse tee sitä, koska ne kuitenkin, niitä ei vittu hevon vittua kiinnosta, niitä ei kiinnosta tehdä mitään uusia ekstroja, eikä välittää sitä kuvanlaadusta, heittää DNRaa vaan siihen ja antaa mennä. Ei mitään Dolby Atmosta eikä mitään. Tässä on muuten Dolby DTS 5.1, joten just tämän tyylinen elokuva hyötyisi todella paljon Dolby Atmoksesta sitten jo. Mutta siinä oli The Rock. Sitten mulla on vielä yksi leffa, mitä mä siinä lähetyksessä sanoin, että vitsi, mun pitää katsoa se. Ja se on Drive Angry 3D. Oon totta kai nähnyt tämän, mutta Nicolas Cage näyttelee tässä. Ja tää oli muistaakseni hillittömän hauska elokuva. Ja en mä sitä nyt oo kattonut, mutta hei, nyt mä menen kattoon sen. Nonni, se tuli sitten katsottua, nimittäin tämä Drive Angry, filmi vuodelta 2011, jonka ohjauksesta vastaa semmonen kundi kuin Patrick Lussier. Ja tässä näyttelee Nicolas Cage, William Fichtner, Billy Burke ja Amber Heard. Joo, muistan kun tämä filmi tuli, ja se tuli elokuviin ja tää oli just sitä, kun oli 3D-filmit, oli aika kuumaa huutoa, eli 2011 se aloitti sitten toi Avatar, tämän 3D-boomi, ja sitten oikeastaan niin kuin 2010-luvun alku oli aika lailla, joka vitun filmi piti olla 3D:nä. Mutta sitten kun tää tuli, niin muistin sitten, että olisin halunnut mennä kattoon, mutta mä en muista mikä siinä oli, että en päässyt elokuviin kattoon, että niin kuin se jäi välistä. Se taisi olla tosi vähän aikaa elokuvissa. Tyyli joku 2-3 viikkoa tällä, ja mä en kerennyt meneen katsoa sitä. Mua vitutti, että oi vittu, en nähnyt sitä sitten. No, kuitenkin tää tuli sitten Warner Brosilta, tää 2 Blu-ray-levy, missä on 3D-versio ja tavallinen Blu-ray, niin se sitten tuli niin julkaistiin siinä jossain vaiheessa, mä muistan. Ja sen on ostanut sitten, tässä on mulla hintalappu, ei ollutkaan hintalappu, mutta oon hommannut sen sitten ja kattelin sen, ja kyllä mä muistan, että mä tykkäsin siitä, kun mä ekan kerran ton kattelin. Ja siis toi Cinemasnop-niminen YouTuberi oli sellainen niin kuin
hehkuttanut sitä, ja sen tähden niin kuin odotin, että niin kuin pääsen katsomaan. Ja mikä siinä uusi Nicolas Cagein filmi, mikä on täynnä kovan R-ratingin toimintaa ja kiroilua ja aikuisia tilanteita, niin se tosiaan niin yleensä on semmoinen, mikä on mulle hyvä tämän markkinointilaus. No, tämä elokuva kertoo sitten siitä, että tämä Milton, jota esittää Nicolas Cage, niin se on semmoinen äijä, joka on joutunut helvettiin ja se pakenee sieltä sitten sottella Mustangilla vai... Mä en ole mikään autofetisisti. Tämä elokuva, tässä on paljon tämmöisiä hienoja autoja, on Mustangia ja näitä, tämä Mad Maxin, mikä se auto on se, millä se Mad Maxikin ajalle. Anyway, se pakenee semmoisella autolla helvetistä ja sitä William Fichtnerin esittämä accountant lähtee sen perään sitten. Vähän niin kuin tämmöinen Hellcup tai viikaten mies sitten tulee. Eli kyseessä on tämmöinen yliluonnollinen toimintaelokuva. Ja Nicolas Cage, eli Milton, niin haluaa kostaa sitten tämmöiseen Billy Burken esittämälle lahkojohtajalle, jotka on tappanut sen tyttären, ja kaiken sikailun päätteeksi päälle vielä kaapannut sen hänen tyttärensä, ja meinaa sitten uhrata tämän vauvan saatanillisissa rituaaleissa. Sitten tämä, mikä jahtaa sitten tämä, tolian William Fichtnerin esittämä tämä accountant, joka jahtaa sitten, niin myöhemmin sitten vähän niin kuin liittää voimansa yhteen, koska oliko se jotenkin selitetty sillä, että hän ei pidä siitä, kun hänen nimissään uhrataan lapsia tai jotain sillä tavalla. Jotain semmoista. Tämä on tämmöinen tosi tämmöinen grindhouse-henkinen action-elokuva, eli mennään paikasta toiseen. Tämmöisiä hurttia huumoria ja tämmöisiä niin kuin absurdeja tilanteita. Tässä on myös Amber Heardin esittämä tämmöinen tarjoilijatyttö, joka käyttää rumaa kielenkäyttöä, ottaa loparit töistä ja mitä sitten niin kuin tämä joutuu riitaan poikaystävän kanssa, ottaa eron siitä ja sitten tämä päätyy sitten tämä Milton tämän liftari asiakkaaksi sitten tämän tytön. Ja sitten jotenkin tällä verokkoilla sitten lähtee mukaan tähän yliluonnolliseen toimintaseikkailuun sitten. Ihan turha hahmo kyllä täytyy sanoa. Ja siis niin kuin ihan oikeasti, Amber Heard on vähän tunnetumpi mulle ainakin jostain toisesta yhteyksestä, esimerkiksi jostain oikeudenkäyntisalihommista. Mä en tiedä, se on ilmeisesti esittynyt jossain Marvel Universe-filmissä, mutta jos tää on se, niin kun se kapasiteetti, millä se näyttelee, niin vittu ei oikeesti. Ei kamala hyvä näyttelijä kyllä. Joo. Muista näyttelijöistä täytyy sanoa, että kyllä siis Nicolas Cage on Nicolas Cage, ihan hyvä rooli, mikä se tässä vetää, ei mikään nyt maita ja mantuja mullistava, mutta se mikä tässä on kuitenkin parasta, on ehkä William Fichtnerin tämä Tuonelan mies, tämä viikaten mies, eli accountant kyllä. Sillä on ehkä mun mielestä ne herkullisimmat kohtaukset tässä elokuvassa. Juoni ei nyt ole mikään kamala erikoinen, että snadisti tämmönen road movie ja tämmönen näin, mutta niin kuin missään vaiheessa tämä ei oikein niin kuin kohoa niin kuin mitenkään älyttömän mielenkiintoisesti, vaikka tässä on hyviä elementtejä. Mä en oikein tiedä, mikä tässä oikein mättää. Niin kuin siis jotenkin tämä on hirveän, niin kuin, kamalasti tapahtuu kaikkea. Tapahtuu kaikkea, on hyviä aineksia, on paljon kiroilua ja paljon väkivaltaa ja tällä, mutta niin... Tämä jotenkin ei vaan jättää hirveän kylmäksi ja etäiseksi. Tämä on kamala hengetön elokuva. Patrick Lussier, mikä on ohjannut myöskin erään toisen 3D-elokuvan, siis tätä remake tästä My Bloody Valentineista, tulikohan sitten edellisenä vuotena, niin se ei ole vaan niin kuin kamalan persoonallinen ohjaaja, että ehkä se johtuu siitä. Väkivalta on ihan hyvä, siinä on paljon verisiä ampumisia, paljon, no, verisiä tappokohtauksia, ja kielenkäyttö on hyvää, niin kuin siinä on paljon fuckia, motherfuckia. Sitten tässä oli hauska semmoinen kohtaus, missä Nicolas Cage nussii samalla yhtä muijaa, ketsä on pokannut baarista, ja sitten pahikset tulee ovesta, niin se alkaa samalla viskipullo toisessa kädessä pyssy ja sitten sikari suussa, niin alkaa ammuskelee samalla kuitenkin niin kuin ilmeisesti pysymällä kuitenkin tämän treffikumppaninsa sisällä, että siinä oli ihan yritystä, just tämmösiä ehkä olisi ollut enemmänkin ja näin, mutta niin kuin, kun se ote on vähän semmoinen tosi laiska. Jotenkin mä en oikein pysty tarkalleen niin kuin osoittamaan, mikä siinä on vikana, mutta niin kuin jotenkin semmoinen laiska ote on koko filmi. Ja siis täytyy sanoa, että nämä CGI-efektit, mitä tässä on paljon CGI-tä, niin kuin vittu, okei, jotain räjähtää, niin siellä on tehty sillä lailla, tulee kolmi kulmajulletta ja sitten niin kuin jotain palasia kohti ruutuja. Ja sitten niin kuin kaikkein paskimpana, no sanotaan vielä se, kun ne helvetissä on siinä alussa ja lopussa, niin vittu, se näyttää paskalta. Ja sitten
Kaikkein naurettavampana on kuitenkin se, missä tämä Fillian Fischner, se ajaa, se ottaa niin kuin vetyautolla läpi, sitten poliisiparrikaadin, ajaa poliisiautojen läpi, niin siis se vittu, se auto näyttää ihan niin kuin se jostain Shrek-filmistä. Se on niin huonon näköinen CGI-efekti. Ja sitten siinä on vielä sellainen, että okei, keksitty hieno juttu, että niin kuin se on niin kuin hidastettuna, se auto lentää näin. Ja sitten Fillian Fischner rauhallisesti sen ilmalennyn ajan astuu ulos sieltä autosta. Ja siis se on green screen ja CGI. Siis niin kuin typerä. Siis näyttää vaan paskalta ja tyhmältä ja niin kuin siis sellainen. Jos sä haluat tavoitella tämmöistä grindhouse-meininkiä, niin älä lisää sinne vittu mitään tämmöisiä niin kuin satana kaiken näköistä niin kuin CGI-hilavitkutinta ja tämmöistä. Niin kuin. Siis vittu, oikeasti niin kuin, noin mitä mä oon kattelun, noita esimerkiksi hyviä Tony Antonin filmit, 3D-elokuvat, juman kautta Treasure of the Four Crowns, mikä viimeisempinä kattoni, tai sitten niin kuin Coming at ya. Ne on kaikki tehty praktikaalisti ne 3D-efektin niin kuin 80-luvun alussa. Siis, ja siinä on niin kuin ymmärretty se, että niin kuin, teksä, jos sä teet 3D-elokuva, niin hyödynnä sitä efektiä juman kautta. Ei se, niin kuin siis, vittu, tässä elokuvassa ja kaikissa muissakin niin kuin 2000-luvun, 2010-luvun niissä 3D-efektielokuvissa, mä väittäisin, että mikään niistä ei ole niin kuin läheskään niin, ne ei ole oikeita 3D-elokuvia. Siis siinä mielessä niin kuin, ne on, elokuvat on suunniteltu sillä, että se toimii katsottavaksi ilmankin sitä efektiä. Ne ei ole niin kuin, uskaltanut filmintekijät mennä niin kuin, tosi överiksi. Että jos silloin tällöin jotain lentää kohti ruutua, niin se ei vielä ole. Vittu, Tony Antonin Treasure of the Four Crowns, mitä mä just kattelin vähän aikaa sitten. Niin, juman kautta, siellä on koko ajan jotain paskaa tulossa ruutuun. Niin kuin, ihan elokuvat kerronan kustannuksella näin. Joku tietysti voi sanoa, että vittu, tää on paskaa elokuvan tekemistä, koska se menee tää gimmickin ehdoilla, mutta hei, se on mun just pointti, vittu. 3D ei ole mikään semmonen niin kuin, esimerkiksi ääni tai värit, mitkä on niin kuin, selkeästi niin kuin, elokuvakerrantaa vaikuttavia tekijöitä, niin 3D-efekti sinällään ei tuo siihen elokuvaan yhtään mitään lisää. Siis mua ei niin kuin, vittu kiinnosta, että no, se kuva on sellainen tasoissa tällään. Niin kuin, tässä on, se on ihan nätin näköinen efekti, mutta tiedätkö mitä, aina kun mä katselen näitä vittu tuo mun sakelin parvella noilla niin kuin, satanan 3D-televisio, mikä mulla vielä on. Mä katselen semmoista, niin mä unohdan sen efektin niin kun, tiiäksä, viimeistään 10 minuutissa. Sitten mä aloin jossain vaiheessa miettiä, että miksi sä vitu samalla nää lasit, ai niin tää on 3D-elokuva. No okei, eipä paljon niin kun, näy mitään paskaa lentämässä ruutuun, paitsi just tämmösiä niin puolivillaisia jälkituotannossa keksittyjä juttuja, että joo, sit voi olla coolia, että sieltä niin kun, lentää luoti tai joku tämmönen niin kun, tosi nopeasti lentää kohti kamera. Vittu Tony Antoni, jälleen kerran vittu palataan Tony Antoni, vittu satana Treasure of the Four Crowns tai Coming at you, niin siinä oli paitsi hidastettuna sama kohta, jotain lentää kohti, ja se niin kuin todella tulee näin hidastettuna, ja sitten vielä niin kuin monta kertaa niin kuin nopeudella, siis niin kuin oikealla nopeudella, sillä niin, että se maksimoidaan se 3D-efektin vaikutus, vähän niin kuin Mark L. Lesterin kommandoissa, kun lyödään nyrkillä, niin se on 3 kertaa leikattu peräkkäin. No mun pointti. Niin kun se näyttää hyvältä, se tuntuu siltä, että mä katselen 3D-elokuva näin. Mutta joo, ei kamalan kasonen elokuva, oli 3D tai ei. Että niin kun, yritystä on, mutta ei se nyt vaan oikein. Ei se oikein vaan lähde kyllä. Niin kun. Tai ainakaan mä en ollut missään vaiheessa sillain kauhean innostunut tästä niin kun, elokuvasta. Tämä ei vienyt mua missään vaiheessa kyllä kauheasti mukana. Mikä on sinänsä sääli, koska niin kun, ei näitä kauhean montaa ehkä ole tehty näitä tämmöisiä niin kun, kovan R-ratingin 3D-elokuvia. Mitä nyt on, tulee mieleen Piraaja 3D, se jatko-osa, ja sitten tulee, no justiin tämä Lussierin filmi, tämä My Bloody Valentine 3D, mitä tuli Fright Night 3D, mä en ole, ei se mun mielestä mikään kauhean kova ollut. Mutta siis täytyy sanoa, että siis oli hyvää kielenkäyttöä, oli hyvää väkivaltaa ja näin, mutta niinku, nämä on työkaluja, joita ohjaajan myös pitäisi sopivissa määrin osata käyttää. Ei se niin kuin pelkkä se niiden olemassaolo, ei välttämättä, valitettavasti se ei vaan tee hyvää elokuvaa. Mä annan tälle elokuvalle 2 tähteä, ehkä hyvänä päivänä 2,5 tähteä. Tehkää parempia 3D-efektejä, tehkää parempia CGI, tai älkää tehkö parempia CGI-efektejä. Älkää tehkö niitä kohtauksia, jos teillä ei ole rahaa tehdä. Siinä on
Tässä oli semmoinen dokumentti, missä elokuvan tekijät sanoo, että niinku, heillä oli pieni budjetti. Niin, no älä vittu kirjoita sitten semmoista kohtausta, mikä niinku, vaatii, niinku, mitä te ette voi toteuttaa sillä budjetilla. Se on niinku, semmoinen. Kun se on kuitenkin teatterielokuva, tämä ei ole mikään Findi-elokuva, tämä ei ole mikään harrastelijaelokuva, niin jep. No mutta siinä oli tämä nikkimittari, toivottavasti tykkäsitte ja toivottavasti tämä vähän antoi vastin niiden superchateille, mitä silloin tuli. Hei, pistä kommenttia, mitä oot mieltä Nicolas Cagein näistä kolmesta filmeistä, mitä tässä nikkimittarissa oli. Ja jos oot eri mieltä, niin totta kai saa olla ja pistä sinne kommenttia, miksi olet. Ja hei, paina tykkää, jos tykkäsit ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut kanavaa. Hei, sehän on hyvä diili, eikös juu. Hei, me palataan ensi kerralla jossain seuraavassa videossa ja nyt minä toivotan sinua oikein hyvää päivänjatkoa. Kiitoksia, että jaksoit katsella tänne asti. Se on moro!